Lapsena vietin enemmän aikaa metsässä kuin kotona. Siellä opin, että vapaus löytyy sieltä, missä on kylmä, pimeää ja kadun todellista. Nyt lähden taas sinne äärirajoille etsimään sitä samaa tunnetta. Ei ole varmaan ikinä elämässä tullut treenattua näin paljon, mitä tätä projektia varten. Kello on vähän yli 6 maanantai-aamu. Haasteviikko, tarkoitus vetää semmonen 50 kilsaa. Alkaa olla aika loppu tuosta treenaamisen määrästä, mitä on tullut tehty. Toivottavasti se kantaa hedelmää. Edessä on matka, jota harva uskaltaa edes kuvitella. Yli 1600 kilometriä. Jäätä, tuulta ja hiljaisuutta. Se ei ole kilpailu muita vastaan, vaan itseään vastaan. Jokainen kilometri koettelee, mutta jokainen myös palkitsee. Kun on tehtävä suoritettavana, että pitää päästä sinne jäätikön päälle, ei sen auta mikään valittaminen. Se on vaan tassua tassun eteen ja that's it. Ensimmäisten päivien jälkeen jäisillä dyyneillä palkitaan kuukausien valmistelu. Ja vihdoin pääsemme nostamaan leijat ilmaan ja matkamme voi alkaa. Nyt on 15 sen keli. Se kun pitää tuolla kello 11 ja laskettelee menee. Rutiinit saatu jälleen pakettiin ja mieli on hyvä, mutta kyllä jännittää tämä matka. Tää on niin sairaan pitkä. I have an expeditioner with a possible torn ACL. She's unable to move forward. Daphne kaatui ja nyt sillä on polvi aika pahasti turvonnut. Toivotaan nyt, että pystyy kumminkin jatkaan, ettei nyt menisi mitenkään pahemmin. It's not a good decision to keep going because it would be unsafe for the rest of the team, as well as for myself, and I'm really sad about it. Daphneen mukana lähti paljon positiivista energiaa, jota me kaikki jäämme kaipaamaan. Ja nyt muutama päivä myöhemmin Lexi mursi nilkkansa sekä tuli lumisokeaksi. That ankle, that was tough. It was really tough. Nyt matkamme muuttui entistäkin raskaammaksi. Aurinko on laskenut sessarit tänään. On kyllä niin mahtava keli vetää, ettei mitään järkeä. Vähän kun olisi enemmän tuulta, niin päästäisiin vähän vauhdikkaammin, mutta ai. Jäätikkö ei anna mitään ilmaiseksi. Jokainen myrsky ja jokainen vastoinkäyminen teki meistä entistä vahvemman. Nyt ollaan kelkkakyydissä menossa kohti Kaanahkia ja olipahan retki. Matka on nyt ohi, mutta sydämeni jäi jäätikölle. Sinne, missä tuuli puhui ja hiljaisuus vastasi. Yes, it's snowy. I got a card, but I can't read it.
Oh! Princess!